Ilmavoimien sotaharjoitukset huhtikuussa 1969. Kymmenien lentäjien silmien edessä Porin lentokentän kiitoradan yläpuolelle ilmestyi 7 outoa palloa. Suihkuhävittäjän lähestyessä palloja ne nousivat muodostelmassa taivaalle ja katosivat valtavalla vauhdilla kohti pohjoista. Pallot liikkuivat vastatuuleen, jonka nopeudeksi mitattiin 180 kilometriä tunnissa. Taistelulentäjä Tarmo Tukeva sai käskyn lentää kohti vieraita tunkeilijoita. Mikä oli lentäjän reaktio poikkeukselliseen määräykseen? Ainoa tapa reagoida käskyyn oli kääntää nokka kohti Porin kaupunkia ja lähteä tarkistamaan tilannetta. Voitteko kuvailla, minkälaisia nuo pallot olivat? Pallot olivat yleismuodoltaan pyöreitä, ilman mitään tarkkoja äärirajoja ja väriltään. Voisi kuvailla vaaleaa kellertäviksi. Kuinka lähelle te pääsitte niitä palloja? Etäisyyttä on täysin mahdotonta määrittää, koska palloilla ei ollut mitään tarkkoja äärirajoja eikä mitään kiintopisteitä ollut käytettävissä. Kun pallot sitten lähtivät liikkeelle, kuinka suureksi arvioitte niiden nopeuden? Nopeuden määrittäminen on täysin mahdotonta. Oma nopeuteni oli noin 700 kilometriä tunnissa ja pallot hävisivät moninkertaisella nopeudella kohti pohjoista. Oletteko löytänyt jälkeenpäin noille palloille mitään normaalia selitystä? Mitään normaalia selitystä kyseisille ilmiölle on kyllä vaikea kuvitella. UFOt, eli tunnistamattomat lentävät esineet, ovat räjäyttäneet maailmankuvamme. Astronautti Edgar Mitchell kertoi kuussa käyntinsä jälkeen. Me kaikki tiedämme, että UFOt ovat todellisia. Nyt on vain kysyttävä, mistä ne tulevat. Neuvostokosmonautti Gretschko on todennut, jos saisin vapaasti kertoa, mitä olemme avaruudessa kokeneet, maailma järkyttyisi perusteellisesti. Ihmiskunnan historia on täynnä mysteerioita, outoja rakennelmia, piirroksia ja veistoksia, joiden merkitys on yhä tuntematon. Voisivatko ne olla merkkejä avaruudesta saapuneista vieraista? Tähän mennessä on raportoitu jo yli 100 000 havaintoa UFOista, joita on nähty ympäri maapalloa Etelä-Amerikan Brasiliasta Skandinaviaan Lapin perukoille. UFO-tutkijat kaikkialla maailmassa ovat viranomaisten salailusta huolimatta keränneet yksityiskohtaista tietoa UFOjen käyttäytymisestä. Vaikka useimmille UFO-havainnoille löytyy normaali selitys, jäljelle jäävissä todellisissa UFOissa on havaittu säännönmukaisia piirteitä, jotka antavat pohjan tieteelliselle tutkimukselle. Kansanomaisen nimityksen Lentävä lautanen toi lentäjä Kenneth Arnold vuonna 1947. USA:n keskustiedustelupalvelu CIA on paljastanut, että jo Hitlerin Saksa aloitti UFO-tutkimukset. The first major activity that happened upon the planet in terms of extraterrestrial intervention or involvement actually happened with greater intensity during the Second World War in Europe. It's pretty well acknowledged today that the Third Reich in Germany was involved with the extraterrestrials. My contention is that indeed, because of the prosecution of the war, everything associated with aerial phenomena and so forth had to be classified for the sake of the war and the Allied powers, because
We didn't want the, say, the enemy at that time, being the Third Reich, to know that, of course, we were suspect that they had possible alliance with, say, extraterrestrial intervention. In the early stages of all of this, during the, say, Truman administration, we were actually, and also the Eisenhower administration, we were actually approached by good ETs, and they warned us that we should not become involved with the ETs who would follow them later on. UFO-havaintoja on tehty tavallista enemmän maapallon kriisipesäkkeissä. Toisen maailmansodan aikana UFOjen määrä lisääntyi huomattavasti. Sota teki ihmiselle mahdolliseksi avaruuden valloituksen ja toisaalta elämän tuhoamisen maapallolta. Virgil Armstrongin mukaan teknistä tietoa saatiin myös UFOista. I myself had started this really in 1980 in Oakland Auditorium in Oakland, California, when I stepped forward and I lectured to about 800 people, and my subject was government conspiracy and UFOs. I saw top secret documents saying that an unidentified flying object had landed at White Sands, New Mexico. And then, of course, I followed that by wire. I was not actually physically involved in the capture itself. It was no capture anyway. It soft landed in the middle of White Sands, New Mexico. And then we kept under observation. Later on, of course, we managed to get inside of it. We found five bodies. Molemmissa suurvalloissa UFO-tutkimus on ollut intensiivistä 40-luvun lopulta lähtien. Hyvän pohjan tutkimuksille ovat antaneet sotilaiden ja ammattilentäjien UFO-havainnot, joista suuri osa on voitu varmentaa myös tutkalla. Viranomaiset ovat kuitenkin pyrkineet salaamaan UFO-tutkimuksiaan ja vähättelemään UFO-ongelman merkitystä. 70-luvun lopulla USA:ssa säädetty tiedon julkistamislaki määräsi kaikki yli 30 vuotta vanhat viranomaisten asiakirjat julkisiksi. UFO-tutkijoiden käynnistämien oikeudenkäyntien kautta jouduttiin julkistamaan yli 2000 viranomaisten UFO-raporttia. Satoja raportteja jäi salaisiksi, koska oikeus katsoi niiden julkistamisen olevan uhkana kansalliselle turvallisuudelle. USA:n merijalkaväen majuri Donald Kehoe, joka toimi myös UFO-tutkimusjärjestö NICAPin puheenjohtajana, oli ensimmäinen, joka jo 50-luvulla väitti viranomaisten salailevan UFO-tutkimuksia. Kehoella oli hallussaan laaja aineisto lentäjien UFO-havainnoista. Tähtitieteen professori J. Allen Hynek toimi USA:n ilmavoimien UFO-asiantuntijana yli 20 vuoden ajan. Gerald Ford, republikaanien johtaja USA:n kongressissa, teki esityksen virallisen UFO-tutkimuskomitean perustamisesta. Fysiikan tohtori Edward U. Condon nimitettiin komitean puheenjohtajaksi. Condonin komitean jäsenenä Hynek havaitsi, että viranomaiset eivät halunneet kertoa totuutta UFOista. Hän sanoutui irti yhteistyöstä ilmavoimien kanssa ja perusti yksityisen UFO-tutkimusjärjestön. Tänä päivänä suurvallat ovat edelleen selvittämättömän mysteerion edessä. Hiljattain paljastui, että presidenttien Gorbachevin ja Reaganin tavatessa vuonna 1985 myös UFO-ongelma oli keskustelujen kohteena. Tiedon julkistamislaki on tuonut runsaasti lisätodisteita siitä, että heinäkuussa 1947 Roswelliin, New Mexicoon, putosi vieras avaruusalus. Paikalle saapuneet USA:n ilmavoimien sotilaat löysivät UFOn sekä sen läheisyydestä avaruusolentojen ruumiita. Silminnäkijöiden ja dokumenttien mukaan sotilaat sulkivat alueen ja kielsivät ihmisiä kertomasta siitä, mitä olivat nähneet. Tiedotusvälineille ilmoitettiin, että outo esine olikin ollut säähavaintopallo. Now even so, that's pretty strange because we go back to the ones we took off the ship in 1948. They were little fellows. They were 3.5 feet tall. The largest one was 4 feet. He was the senior of the group. They were humanoid, but they only had 4 fingers instead of the 5 and 4 toes. They had no ears, they had no nose, no hair, and the mouth was immobile. So although they were basically humanoid, they were totally different. Ruumiinavauspöytäkirjojen mukaan olennoilla oli molemmissa käsissä 4 pitkäkyntistä sormea, joiden välissä oli ihopoimu. Olentojen iho oli harmaa ja veri nestemäistä, mutta koostumukseltaan ihmisverestä täysin poikkeavaa.
Paljastuneiden dokumenttien mukaan tapausta tutkimaan perustettiin huippusalainen Majestic 12 -ryhmä, joka sai ohjeensa suoraan presidentti Harry S. Trumanilta. Tapausta on tutkinut erityisen tarkkaan kanadalainen ydinfyysikko Stanton Friedman. I believe the United States government has the bodies of aliens in its possession, whether it's the Army, the Air Force, the Navy, the National Security Agency, the CIA, I have no idea. But I'm certain that with the crash of a flying saucer in Roswell, New Mexico in 1947, July, that they recovered not only the vehicle, but the bodies as well. There are other stories about other crashes, but that one's been thoroughly investigated. We've talked to more than 100 persons connected with that. So yes, the government certainly has alien bodies. 5. toukokuuta 1989 Etelä-Afrikan ilmavoimien suihkuhävittäjät nousivat taivaalle oudon esineen tunkeuduttua Etelä-Afrikan ilmatilaan. Yksi suihkuhävittäjistä ampui koekäytössä olleella laseraseella UFOa, joka joutui laskeutumaan Botswanan puolelle. UFOsta löytyi humanoideja, jotka hämmästyttävästi muistuttivat Roswellin olentoja. Ne olivat lyhyitä, suuripäisiä ja niillä oli vain 3 teräväkyntistä sormea, joiden välissä oli ihopolvi. Silmät olivat vinot ja suuret ja iho sinertävän harmaa. Tapausta on tutkinut englantilainen Anthony Dodd, joka on toiminut poliisiupseerina 25 vuoden ajan. The UFO came down and crashed in the Kalahari Desert. And when the authorities retrieved the UFO, which was intact, 2 live alien beings were found inside it. The craft and creatures were eventually transported to Wright-Patterson Air Force Base in America. This information came to us from South African intelligence sources. I've seen them several times. I've been within 100 meters of one of these craft. A huge saucer-shaped object with a dome on top with portholes around the outside, colored lights rotating around the bottom, and the whole object glowing. I've signaled on one occasion to one, and it actually turned around and came back to me. I've seen them several times since, always with witnesses. The first case when I was a police officer in 1978. Paljastuksen sen jälkeen Dodd on joutunut salaperäisten uhkailujen ja painostuksen kohteeksi. Käsitys, että UFOt ovat vain epämääräisiä valoja, joita ei voi tieteellisesti tutkia, on väärä. Tutkijoilla on 1000 raportteja UFOista, jotka ovat jättäneet fysikaalisia jälkiä. Ranskassa 8. tammikuuta 1981 UFO laskeutui maalaistalon puutarhaan. Valtiollisen UFO-tutkimusjärjestön GEPANin ja maatalouslaboratorion INRAN tutkimuksissa ilmeni, että laskeutumisjäljen kohdalla kasveissa oli tapahtunut merkillinen ilmiö. Niiden biokemiallinen rakenne oli muuttunut, ikään kuin ne olisivat hetkessä vanhentuneet. Tutkijoiden mukaan vain erittäin voimakas ydinsäteily saattoi aiheuttaa vastaavan ilmiön. Lisäksi havaittiin, että paikalla käyneen esineen lämpötila oli ollut yli 600 astetta Celsiusta. Professori Heinekin UFO-tutkimuskeskuksella on yli 3000 tutkimusraporttia UFOjen jättämistä fysikaalisista jäljistä. Pohjois-Englannin pelloista löydetyt merkilliset painaumat ovat viime aikoina herättäneet kiivasta keskustelua niiden alkuperästä. Englantilainen pariskunta kertoi nähneensä, kuinka kuviot syntyivät kovan tuulen ja kummallisen sumun siivittäminä. Kokemus oli hiuksia nostattavan karmea, he kertoivat. Ihmisen kannalta huolestuttavimpia UFOjen yhteydessä ilmestyneitä jälkiä ovat erilaiset säteilyvammat. Amerikkalainen Vicky Landrum sai pahoja ihovaurioita 2 ystävättärensä kanssa kohdattuaan häikäisevän kirkkaan UFOn Texasissa 29. joulukuuta 1980. Huhtikuussa 1964 amerikkalainen poliisi Lonnie Zamora seurasi partiointimatkallaan UFOa, jonka hän myöhemmin löysi maahan laskeutuneena. UFO seisoi laakson painanteessa 4 jalan varassa. Zamora hälytti radiopuhelimella lisävoimia.
Parin sadan metrin etäisyydeltä Zamora seurasi, kuinka ufosta tulleet valkoasuiset olennot tutkivat alustaan, jonka kyljessä Zamora näki oudon nuolimaisen kuvion. Ennen kuin muut poliisit saapuivat paikalle, olennot nousivat ufoon, joka katosi taivaalle. Maasta löydettiin kärventyneitä kasveja ja 4 laskeutumisjalkojen aiheuttamaa painaumaa. Professori Hynek tutki huolellisesti tapauksen ja tuli vakuuttuneeksi sen aitoudesta.